Mitäs sä, pappa, teet? Minä meinasin viedä vähän maistiaisia sinne mielikkiin. Siitä oli puhetta. Mitä maistiaisia? Mustia viinimarjoja. Tämmösiä näin. Tää sun piha on nyt ihan kauneimmillaan. Kyllä näistä tulee tosiaan. Tästä kun katselee näitä isompia, mutta ottaa isompia vaan. Ja nämä on kypsempiä, mutta ne on vähän vielä kovia nuo, mitkä on vähän pieniä. Tää tiistai päivänä minä menen, siellä on näitä muistisairaita, niin se on ihan päivä, menee kivasti siellä. Sitä on kun mennään aamulla, niin syödään sitten. Minä syön täällä kaurapuuro, mutta sitten siellä on sitten se toinen kerta syyvää siellä, taikka minä syön. Siellä sitten se on riisipuuroa sitten ja kahvit juuvaa siinä sitten saman tien. Ja sitten tulee sellainen tauko, että 10:00 sitten alkaa, kun 9:00 aikaa ollaan siinä syömässä, niin sen jälkeen sitten 10:00 alkaa sitten semmoinen jumppa. Siellä ne hoitajat vetää meitä sinne sitten. Letka lähtee liikkeelle ja mennään toiseen paikkaan. No sitten kun sieltä tullaan, niin sitten on jo 11:30 ja siinä 12 paikkeilla on ruokailu sitten. Että ei siellä kyllä kerkeä nälkä tulemaan. Onko siellä hyvää ruokaa? No kyllä, siellä ihan hyvää ruokaa. Ei siinä mitään. Kyllä sillä pärjää ja eihän meillä mitään kulutusta siellä ole, kun se on. No jos te jumppaatte. No se on, mutta se on semmoinen kevyt jumppa. Nostellaan jalkoja ja käsiä heilutellaan. Onko siellä kivoja ne toiset ihmiset? No kyllä. Ne on hoitajat tai mitkä vetää, niin ne on mukavia, mutta nämä nyt on sitten, että kun sitä on tällä iällä jo tulee, kun ikää tulee, niin kuulokin rupeaa heikkenemään, niin melkein pitää huutaa korvan juuressa sitten, jos menee jotakin juttelemaan. Mutta kyllä siellä ihan aika kuluu. Mutta sulla oli joku hyvä kaveri siellä nyt, joku rouva. No se on, mutta en muista sen nimeä. Ei se haittaa. Niin tosiaan se. Onko silläkin huono kuulo? On. Ai jaa. Se on 96. vuosi menossa. Oho. Jo. Mutta sen kanssa sitten, mutta sillä ei ole lauluääntä. Ja minä olen sitten yrittänyt aina tarjota, että eikö me voitaisiin laulaa välillä. Mutta niillä on kaikenlaista muuta sitten järjestetty jo. Niin harvemmin ne ottaa minun pyyntöön huomioon. Joskus ne kyllä sanoo, että no nyt lauletaan sitten ja niin sitä lauletaan sitten. Kerro vielä, mitä sä teet, jos ne ihmiset nukahtaa? No minä jotakin sitten laulan, jotakin. Kukkuu, kukkuu. Kuka siellä nyt onkaan, mutta meillä on vaan, että meillä ei ole niitä nimilappuja rintapielessä, että saisi sitten sanoa sen nimen sitten. Niin, se on totta. Se olisi kyllä hyvä, mutta minä olen jo 2 kertaa siitä sanonut, mutta ei ne ota oikein minun toivomusta huomioon. No voi. Mutta ei se nyt mitään. Papan piha on kyllä nyt niin kaunis. Kuinkas paljon näitä marjapensaita onkaan, muistatko ulkoa? 11 sanoo pappa. Niitä oli ennen vielä paljon enemmän, mutta pappa on niitä vähitellen vähän karsinut. Valitettavasti. Kyllä näistä marjaa tulee paljon vielä. Tulee paljon, joo. Mä tykkäsin niistä. Ne olisi pitänyt viedä vaikka meidän mökille. Siinä olisi ollut ideaa. Mikä? Ne marjapensaat sen sijaan, että sä vaan hävitit ne. No ei. Ja tänne kuin tuonne. Mäntyharjun mökille. Niin. Mitä sä niille marjapensaille teit? Mitä? Ja ne sitten kai se sitten meni johonkin polttoon sitten ne ruit rungot. Oho.
tehdä niitä nyt mihinkään. Tai sitten tuota olisi kaupungin tuonne olisi voinut viedä sinne kaatopaikalle, mutta no eihän meillä pakkoa tuota hippoa täyteen, mutta no mitä enemmän sitä parempi, niin voit monelle jakaa. Kuinka monta teitä siellä on? No niitä hoitajia on, taikka vetäjiä on, niin 3 tai 4 joskus on. Mutta 10-13 on niitä. Aha, mutta on näitä muistisairaita. Ihan kunnolla on. No, onko siellä vielä se nainen, mikä käy 3 kertaa viikossa? On niitä. On niitä siellä niitä. Ja vielä niitä honkia humisee. Täällä Suomen salomailla, eikä niitä reippaita tukkipoikia Suomella, Suomessa, nyt en muista sitä, kun ei ole sitäkin sanoja. Sä äsken lauloit ihan oikein. Mikä, onko sulla kello vai joku kello? On kello. 25 yli. No ei ole mitään vielä. Ei ole vielä kiire, otetaan vaan täyteen. Niin saa kaikki maistella, jos sä raaskisit antaa myös no, niille. No kyllä mä voin, jos niitä jää vaan sitten. Mä nyt annan niille, kun ne, sit kun me on syöty, niin ne sitten ne syövät. Kai jos jää puuroon, niin ne syövät sitä. Niin, sehän oli muuten hyvä idea, että puuroon voi laittaa. Eikä niitä voi olla riippaita poikia tukkijoilla vailla. Eikä niitä olla reippaita poikia tukkijoilla vailla. Nonne. Nyt lähdetään nyt. Minä lähden nyt. Kyyti tulee kohta. Noni. Vielä löyty. Suuhu. En ole vielä pistänyt suuhun marjaa yhtään. Nami nami. Mun hampaat vihloo, kun mä syön niitä liikaa, kun ne on sen verran väkeviä. Pappa ei tykkää yhtään, kun mä syön näitä suoraan suuhun. Sen mielestä nämä pitäisi kaikki pakastaa talveksi. Tosin pappa ei edes talvella itse syö näitä. Meidän pakkanen on vielä ihan täynnä viime vuosien marjoja. Asu päällä valmiina, niin nyt pistetään vaan nämä materiaali, mitä siellä nyt ruvetaan laulamaan siellä. Ja näytä, minkä paidan sä valitsit. Tämmöisen paidan valitsin, kiinalainen paita, mutta kyllä tämä on hienon näköinen. Niin sanoitko, että siellä oli joku, joka on myös matkustanut paljon? On, on. En muista sen nimeä, mutta se on ihan ei sillä väliä. Minä otan nyt tuon lasit mukaan. Ja kerro sen paidoista. Se on 20 eri maata kiertänyt. Niin se aina, silloin niitä pääpaitoja ja henkseliä ja semmosia on niin valtavasti sillä, että tosiaan. Onko siis paitoja eri maista vai? On, on, joo. Ja joka kerta se aina, joka päivä tiistaina, niin siellä on aina erinäköinen paita. Minä aina kyselen. Ja ne toisetkin kyselee, että ootko sinä sielläkin käynyt sitten. No tänään ne sitten kysyy sulta. Niin, kyllä. Minä olen 2010 vuonna, olin 3,5 viikkoa siellä teidän luona. Niin. No nyt, no lopetetaan nyt tämä. Jes, mukavaa tiistaipäivää sulle. Kiitos, kiitos. Niin myös sinulle. Kiitos. Mitä meinaat tehdä? Kirjoittaa kirjaa. Sitten rupeaa. Tehdä kirjoituskurssin kotiläksyjä. Aha, sekin vielä. Ja ehkä käydä marjassa siellä viuhassa. No se on sitten, mitä kerkeet tekemään. Jos kerkeen. Jos kerkeen. Vai odotanko sua tuletko mukaan? Mitä? Odotanko sua ja tulet mukaan iltapäivällä? Ei, te neljän jälkeen. Niin. Me olin väsynyt, ettei me jaksa. Ah, ja katsoa, onko se auto tullut. Isoja väliä on oikein. Joo, siellä on käynyt ihmisiä nyt. Mm-hmm. Hei, mutta noi on tullut eilisen jälkeen. Kun mä eilen tämän siivosin, niin niitä ei ollut vielä. No sitten. Mikäs tämä on? Joku keittokirja. Joo. En minä semmoisen.
Niin, hei vaan. Hei vaan, hauskaa tiistaita. Pappa menee aina etupenkille, kun se haluaa jutella kuskin kanssa. Siellä se vilkuttaa. Hauskaa päivää papalle. Ja hauskaa vapaa päivää mulle.